Tervetuloa asuntoesittelylle Etutöölöön. Ollaan Tunturikatu 10 ja esittelyssä 44-neliöinen 2 huonetta. Tässä asunnon toinen huoneesta, makuuhuone, ikkunat asunnossa samaan suuntaan. Huone itsessään tosi tilava ja tuosta sitten käynti tuonne olohuoneen puolelle tuplaovien kautta. Siistit seinät, laminaattilattia. Asunto on toisessa kerroksessa ja ikkunat tuohon Tunturikadulle päin. Huone vielä tästä suunnasta näin ja kävellään vaikka tuosta eteisen kautta sitten tuonne olohuoneeseen. Tässä eteisessä niin on erillinen WC. Löytyy tästä ulko-oven oikealta puolelta. Sitten löytyy säilytystiloja. Kareille, takille paikkaa. Sitten on erillinen naulakko ja tuommoinen tumma kaappi. Tämä kaappi niin voi jäädä tai sitten vuokrantaja voi sen myös viedä pois. Kylpyhuone siistissä kunnossa. Löytyy pyykinpesukone, liitäntä ja mukavasti tilaa. Sitten tämä olohuone avokeittiö. Todella tilava myös. Ja keittiössä sitten jääkaappipakastin kaasuliesi. Uuni toimii ilman kaasua, mutta toi taso-osa sitten kaasulla. Tällä perällä sitten vielä tämmönen säilytyskaappi. Toi on aika syvä. Sinne mahtuu sitten tavaraa. Ja tosiaan ikkunat samaan suuntaan kuin tuossa makuuhuoneen puolella. Näin. Kiva siisti asunto. Jos kiinnostuit, niin jätä hakemus asuntopehtori.fi/hakemus. Kiitos.